kulta jahti tuo äärettömän hienoja sisältöjä elämään. No tietysti tuossa noin 10 vuotta sitten oli aika paljon loukkaantumisia ja miestä leikeltiin vähän sieltä ja täältä, niin se on jäänyt vähän harmittamaan, että siellä muutama vuosi meni sitten heikommin, mitä olisi halunnut. No kyllä tuota varmasti siirto KPL aikana on ollut yksi niistä oikeista ratkaisuista. No nyt täytyy rehellisyyden nimissä sanoa, että mä unohdin ottaa aamulla tuota esineen mukaan kotoa ja sitten tuosta autosta takakontissa kävin vierailulla ja sieltä löytyi tämmönen lasten golfmaila. Eli ei sen kummempaa syytä tälle. Mutta niin kuin sanoin, niin tuun suoraan aamureenistä ja unohin sen tavaran ottaa. Ja itellä kun on toi oma paikka kopissa kohtalaisen siisti ja siihen ei kerry tavaraa juuri koskaan. Ja sitten vastaavasti Hakliinilla on aikamoinen kaatopaikka, niin mä kävin siinä hakin tuota hyllyllä ja sieltä löytyi kalavaaka. Ja en tiedä, kaikkea paskaa se meidän hakki sinne kerää ja ota muuten toi, tai laita piippi tuohon paskan kohdalle. St. Louis Cardinals. Mukavat alaspäin. Parasta. Luo tunnelmaa. Pitkä. Kuningatar. St. Louis Blues. Tärkeää. Tavoite. Elämän suola. No ei tuota, kohtalaisen tyytyväinen on tämän hetken DJ:ihin, että pientä vaihtuvuutta siinä voisi olla, ettei samat biisit soi joka vuosi, mutta vielä kun sinne saisi muutaman oman toiveen puskettua läpi, niin sehän olisi tosi hyvä. Iiro Haimille tuota kysymys, että mikä on parasta Kouvolassa?